Suomessa on satoja tuhansia pienyrittäjiä. Mua kiinnostaa tietää, että miten niillä menee. Sen takia mä tulin Hankasalmelle Häkärintäälle katsoa, että miten tää luistaa. On sulla kyllä aikamoiset paikat täällä. Monta rinnettä teillä? 13 rinnettä on kaiken kaikkiaan 5 hissiä. Ja niitä on 3 eri ilmansuuntaa. Että... Sitten noin rinneravintolasysteemit ja kaikki muut tietenkin. Aika monipuolisesti voi harrastaa täällä. Miten sä oot Nokialta kotosi? No joo, kyllä. Miten ihmeessä sä oot päätynyt Hankasalmelle? No se on oikeastaan se on sattumien summa. Ja kaikkein hauskinta on se, että mä en koskaan lasketellut. Mä olin käynyt yhden kerran Rukalla ja yhden kerran Isosyötteellä. Katsoin ensimmäistä kertaa ravintolalaitteita, kun tulin tänne ja siitä se sitten lähti liikkeelle. Ja... Minä vuonna sä oot siis hypännyt? 93 vuonna. 93? Joo, siihen lamaan itse asiassa. Että se oli aika syvällä oltiin silloin siellä lamatunnelmissa. Mutta mikä ihme sai sut? Niin henkilön, kuka ei harrasta laskettelemista, niin hyppäämään sitten pyörittää hiihtokeskusta. Ehkä se on se tärkeä juttu, että kun mä näen sen lapsiperheen, sen riemun, mitä koko perhe tekee, joka on niin harvinaista herkkua kuin vaan olla voi. Niin kuin eilen pikku Eino oli sanonut äidille, että kodin jälkeen, en mä voi sanoa tätä, kodin jälkeen Häkä on paras paikka. Siinä ei paljon euroja tarvitse laskea siitä. Niinpä. Jos saat tollaisen vaikutuksen tehty. Eino 7. Wow. Kyllä. No. Nämä hienot palautteet ja tällä hetkellä kun katsotaan ympärille, niin Suomen talvi on niin kauneimmillaan. Mutta viime maaliskuussa niin homma loppui kuin seinä. Joo, kyllä se oli karua. 22. päivä sunnuntaina yksi asiakas kysyi, että Jukka, milloin meinaat laittaa rinteet kiinni? Kello 16 siis. Kello 17 mä sitten sanoin tyttärelle Tialle, että ilmoittaa henkilökunnalle, että tämä oli tässä. Ja kello 18 otettiin itkunen video tuossa alhaalla. Ja mä kerroin, että tämä kausi oli tässä. Oli synkkä hetki, oli kyllä. Miltä näyttää tällä hetkellä? Näyttää tosi hyvältä. Jos tämä olisi helppoa, niin kaikkihan tätä tekisi. Että kyllähän tämä hulluutta vaatii. Ja mä oon saanut, että täyttä Häkää mennään vaikka seinään päin. Rupes valilluttaa, että mulla jalatkin ihan on vapisee.